Ferry. Heikki Ferry pelaa itselleen vetopaikkaan ja 1-0 maalin ohjaa. Loren Meunier nähdäkseni maali edustalta. Ja ajassa 8.59. Ranska siirtyy ottelussa ylivoimalla 1-0 johtoon. Mutta käsittämättömän passiivinen oli Kazakstanin neljö. Kevin Heikki Ferry sai aivan järkyttävän paljon aikaa ja tilaa. Katsokaa tätä. Siellä on nimenomaan Shai Lauov pelannut itsensä täysin ulos tilanteesta. Ja hän on myöskin se, joka menetti kiekon siinä vaiheessa, kun olisi pitänyt mennä vaihtoon ja iskeä kiekko päätyyn, joten syyttävä sormi osoittaa kyllä hänen suuntaansa äskeisessä tilanteessa. Otanille rangaistus, ellei! Ja tulee maali! Nikola Bish tekee 2-0 juuri kun Ranska tulee täysilukuiseksi. Onneahan siinä on roppakaupalla mukana, nimittäin kiekko menee maaliin. Jevgeni Fadejevin luistimesta ja sieltä Ivanovin puikoista kiekko livahtaa maaliverkkoihin. Ja Ranska ajassa 11.27 2-0 johtoon. Ja Beschille johtoon turnauksen toinen maali. Tässä erinomaisesti vääntää Meunier. Litvinenko mailla jää sinne hänen haaroihinsa. Besch uittaa siellä miestä kahville. Ja no ei se mene kyllä Fadejevin luistimista, vaan Fadejevin mailasta. Ohi Ivanovin ja lukemat ovat Ranskalle 2-0. Stefan da Costa ja nyt ollaan jo Kazakstanin puolustusalueella. Pomppiva kiekko ja 2-3-0han siitä tulee. Kiekko pyörii siinä noin 4 metrissä. Ja siitä pääsi kiskaisemaan ilmeisesti Baptista Maar. Haistaa tuon tilanteen. Odotellaan hidastusta, ei kyllä, se on Sasha Treija, joka tässä turnauksessa tekee toisen tehopisteensä ja avaa maalitilinsä. Se oli kyllä Aleksei Ivanoville täysin mahdoton torjuttava. Näistä kiekko pomppii onnekkaasti siihen, no 3 metriä noin suurin piirtein. Ja eipä siinä Ivanovilla ole mitään tehtävissä, kun Sasha Trey painaa kiekon etuyläseen ja lukemat ovat 3-0. Kyllä tästä Kazakstanille on muodostumassa painajaismainen kamppailu. Yleinen jalka toimii pontoni eteen ja alakulman kohdalta varjattu. Ja nyt tulee kavennus. Krasos Lobochev nostaa 17-13. On pelattu 3-1 ja ylivoimamaali tämäkin. Ja nyt ollaan jo reilu 17 minuutin kohdalla niissä numeroista, jota Tertsi veikkasi loppulukemiksi. Oma veikkauksen oli 6-4, mutta tätä tahtia jos maaleja tehdään, niin sekin menee kyllä lepikkoon ja huolellisesti. Maalin tekijänä oli 62 Vadim Krasnos-Lobochev. Ja erinomaisen syötön osumaan tarjolle kyllä Roman Starchenko. Näin se oli Peter Forsbergin mainen ratkaisu ja sieltä Yleen housujen kautta kiekko sisään. Ja siitä tulee 4-1. Ensimmäinen veto kilpistyy Jeremejevin patjoihin, mutta toisella yli yrittämällä Julien Derosier vie Ranskan 4-1 johtoon. Ja kyllä tämä vaikuttaisi olevan Kazakstanille lopun alkua. Ei pelkästään tässä ottelussa, vaan tässä turnauksessa. Turnauksen avausmaali. Ruen Dragons hyökkääjälle. Ja kukapa maalin syöttääkään, jollei Loren Meunier. 4. syöttöpinna tähän turnaukseen ja toinen tähän päivään. Ensimmäinen veto patjoihin ja näin siellä sählää Roman Savchenko kakkoskiekon päin. Ensimmäistä vastaan tulevaa valkopaitaa. Onnekkaasti sieltä kiekko livahtaa sisään ajassa 13.16 ottelun toista erää. Nolla kulmasta yö yllätetään ja Kazakstan nousee 4-2, vielä 1.15 jää tuota. Fyodor Polishuk avaa maalitilinsä tässä turnauksessa. Ja 2 maalia on tehnyt myöskin Kazakstan nyt ylivoimalla. Ranska oli nyt tervetullut muistutus siitä, että aivan mielimäärin, että rangaistuksia sekään ei voi ottaa.
kyllä nolla kulmasta yllättää Polishuk ja siinä kyllä Ueo hiukan liiaksi ennakoi syöttöä maan sinne takatoppalle, jossa vaan niin Jai Lauov. Ja onhan siinä epäonniakin, siellä on oma puolustajan luistin vielä. Jai Lauov karkuteelee rystyvetoon, löysä, mutta toinen yritys vie kiekon yläreppuun. Ja 42 sekuntia on pelattu kolmatta erää, kun Kazakstanin maajoukkueen ainoa etninen kasakki Taigat Jai Lauov iskee kiekon yläpömpeliin ja kylläpä oli halpa maali siinä mielessä, että tässä ensinnäkin mennään pöistä helposti ohi ja rebound-kontrolli puuttuu siinä aivan täysin Cristobal Ueltä. Hetköpöi ei pääse siihen irtokiekolle, vaan ensimmäisenä on Jai Lauov, joka iskee kiekon sinne takayläpesään ja lukemat ovat 4-3 heti kolman erän alkajaisiksi ja tästähän tulee vielä melkoinen taistelu sarjapisteistä ja Skaroi nyt on 3-1. Ranskalla miten päättyy? Tämä se päättyy maaliin. Ja tämä peli taitaa olla tässä 11-0-2. Ranska 5-3 johtoon ja hienon takakarvan seurauksena kiekko on Ranskan haltuun ja se maali oli, arvatkaas mitä, ylivoima maali, lukemat 5-3. Näin, Ranska viittasi siinä 5-3, mutta Kazakstan tuli mukaan kuitenkin peliin 3-4 kavennuksella. Joo, selkeästi tässä näin, Hekkepöy pelaa todella löysästi tämän tilanteen ja Jai Lauov niin tekee.